Osaan aiheesta olen asentanut tuon nokkalenkin alas, koska olisi tarkoitus kokeilla tehdä testiksi jokunen porrasuintilevyllinen yksilö. Kävin tuossa yksi päivä testaamassa, mikä olisi paras porraslevy koko ja uikone ylipäätään. Kyllähän ne ui, ei ihan sutta tullut tehtyä. Laitetaan tuommoinen. Samalla tuli kokeiltua näitä tutun näköisiä haukivieheitä. Sata heittoa ja ei mitään. No se uskottava. Kala on passiivista, kun vedet on musta. Moottori lähti käyntiin. Tässä oli nyt yksi sellainen, johon tulee se porraslevy. En ole ennen tehnyt tällaista täsmähiilen vaappua, niin saas nähdä, minkälainen tästä tulee. Suomen 10 eniten ansainnan joukossa sijaan saavutti Supercell-yhtiön toimitusjohtaja. Nyt on niin paljon glitteriä, että alkaa häikäisemään. Jos viehenrakennus kiinnostaa, niin tilaa kanava. Ja se on joulukuu, huomenna taas uusi video. Kiitos kun katsoit, moi!